Morjesta vaan kaikki, se on Honkolauta tässä. Mulla olisi taas teille vähän asiaa. Ihan aamukahvia vaan. Tosiaan, niin tässä nyt oli se pari viikkoa kestänyt flunssa. Ja oikeassa töissä kävin yhden vuorokerran tekemässä, niin johan mie saa jonkun jälkitaarin tossa työmatka tempoillessa siitä, että otti vissiin vähän toi pyöräily turhan koville, niin nyt meinas olla eilen vähän taas lämpöä. Kroppaan ihan loppu. Särkeä paikkoja ja väsyttää ja vituttaa ja niin edelleen. Ja vitutushan johtuu vaan siitä, kun ei oikein meinas saada mitään aikaiseksi. Mä missasin tässä yhdet Late Night Harvestersin treenitkin jo. Mulla oli tarkoitus tehdä tosi paljon laulujuttuja kaikki ja äänittää Kollektiive Boxia. Mut kun yksinkertaisesti ei hirveesti lähde ääni. Mä onnistuin yhteen omaan biisiin vetää voksut, kun mä vedin järjettömän väärän inkivääriteetä ja hunajaa, niin onnistuin saamaan limat irti. Mutta nyt edelleenkin, niin kuin varmaan äänestä huomaa, niin mä oon ihan niin kuin nenätukossa. Ihan siis kaikki poskentulet täynnä paskaa yksinkertaisesti. No, mitä paska päältä voi odottaakaan muuta kuin, että paska on poskion tulossa asti. Oli muuten paskaläppä, tiedän. Tosiaan, niin varmasti monet huomasivat, että tänne mun kanavalle oli ilmestynyt nyt tämä uusi coveri, eli Kotiteollisuuden rakastaa ei rakasta. Ja Kotiteollisuus on itselle todella merkittävä bändi, ollut vuodesta 2002. Se on yksi niitä bändejä, joiden kautta mä tutustuin rankempaan musiikkiin silloin varhaisteen ja teiniässä. Vaikka Kotiteollisuushan on rockia, ei metallia, mutta se on äärettömän raskasta sellaista, niin se on ollut aina sydäntä lähellä heidän musiikkinsa. Yritin olla häpäisemättä tuota kappaletta mahdollisimman paljon, mutta kuunnelkaa ja katselkaa. Tehkää sitten omat mielipiteenne siitä, minä en ota siihen kantaa. Mutta niin, käykää ihmettelemässä ja kuuntelemassa ja katselemassa. Tosiaan tämähän on siitä erilainen video, että tämähän on ihan one take. Ja siinä oli kuvaajana Mikko Juhani. Seuraavaan asiaan. Tosiaan niin, nyt tässä, vaikka nyt on ollut tää kuppa, niin yhteen biisiin tosiaan sain voksut ja yllättävän toimivat jopa kliineissä. Ja nämä kliinit lauluthan mulle teki kaikkein niin kuin tiukinta tässä, mutta tosiaan sitten inkivääri hunajateellä sai röyreen sen verran auki, että sai menemään suht puhtaasti. Mutta tosiaan niin, ensi viikon keskiviikkona 14. päivä maaliskuuta meikäläinen julkaisee ensimmäisen single-kappaleen pitkästä aikaa, ja tämä kappale on Murrettu. Ja niin, tämä Murrettuhan on siitä tuttu kappale, että sehän syntyi tuon februari-album Writing Monthin aikana, eli se on tämä risuaita tai #3, niin siihen tosiaan tuli melkein saman tien tehtyä sit tekstit, tai itse asiassa mulla oli tekstit valmiina. Mulla on aina jonkin verran ylimääräisiä tekstejä. Totesin, että tämähän istuu tähän kuin nyrkki silmään. En viitti sanoa mitään härskimpää vertauskuvaa tässä vaiheessa. Meinasin kyllä, mutta antaa olla. Anyway, niin tosiaan tekstit oli valmiina. Niitä jonkin verran muokkasin kyllä istuvammaksi niin kuin sovituksellisesti. Ja nyt itse asiassa tein vielä pieniä muutoksia ihan tekstiin. Mut tosiaan niin, kappale julkaistaan nyt sitten täällä YouTubessa, SoundCloudissa, Spotifyssa, iTunesissa, niin edelleen, Tidal, Apple Music, mitä näitä kaikki nyt onkaan, niin julkaisen tämän Murrettu kappaleen siellä, ja se on tosiaan ensimmäinen sinkkulohkaisu tulevalta albumilta, jota on myöskin nyt tässä työstänyt, ja on todennut, että jotkut kitarat piti vetää uusiksi, mä oon niitä nyt tässä työstänyt, ja Jahka sai sitten äänen taas toimimaan, niin oli tarkoitus sitten mennä taas sen mikin varteen. Tosiaan niin, vähän ehkä muuttu alkuperäisestä, no alkuperäisen suunnitelma nyt on muuttunut tässä vuosien varrella todella paljon, mutta että nyt viimeisin suunnitelma, niin pieniä muutoksia tuli vielä tämän famin jälkeen, ja eiköhän se tässä kevään puolella tuu pihalle. Mä lupailin, että se tulisi tässä alkuvuodesta, mutta näin nää hommat vaan etenee. Mut anyway, niin kevään puolella tulee tässä samaten, nyt jahka tämä kurkkukuppa tästä helpottaa, niin oli tarkoitus nyt saada myös Kollektiiven biiseihin boksia narulle,
Mulla on nyt siellä 1,5 kappaleen kitarat narulla. Ja nyt kun tää vaan helpottaa tää tauti, niin tosiaan vähän voksuja, eli uutta kollektiiviäkin on varmasti luvassa lähitulevaisuudessa. Ja kollektiivilta todennäköisesti tulee myös uutta videota, koska meillä on tässä nyt tulevana viikonloppuna kollektiivien reenit. Niin yritetään siellä taas kuvata jonkin verran jotain videomateriaalia, niin katsotaan mitä sieltä tulee. No niin, se oli kyllä harvinaisen sopivan mittainen latella on asiaa pätkä. Mutta tosiaan niin tää on nyt sit siitä erilainen video, että tämähän on editoitu nyt iMovieilla. Ei, tuolla Wondershareen Filmoralla, millä mä oon kaikki videot tähän mennessä lähestulkoon editoinut. Mut anyway, ei siinä. Siinä oli varmaan tärkeimmät. Kassellaan ja ihmetellään taas. Tosiaan ensi keskiviikkona uutta biisiä. Todennäköisesti tässä viikonloppuna julkaisen myös Fake Drummer Lade-pätkän. Siellä on valmiina, mulla itse asiassa 2 Fake Drummer-pätkää. Niin todennäköisesti nyt sunnuntaina tulee 1 uusi pätkä. Niin pääsette taas nauramaan ja katsomaan, kun meikäläinen ollaan itsensä ihan totaalisesti. Anyway, kiitos kun tsekkasit videon. Me nähdään ensi kerralla. Se on mor. Vähän kylmä, mä tarvin lisää kahvia.